Vartti Isberg avautuu kirjassa Verikosto asiasta, josta useimmat romanit vaikenevat. Verikosto tarkoittaa romaniyhteisössä sitä, että siellä on tapahtunut veriteko aikaisemmin ja joku henkilö päättää sen kostaa. Se on tuhansia vuosia ollut. Vartti syyllistyi henkirikokseen Tukholman ydinkeskustassa vuonna 2001. Hän ampui toisen romanimiehen, joka oli syyllistynyt neloismurhaan. Uhri oli murhannut Vartin isän, tädin ja 2 hänelle läheistä miestä. Vartti tuomittiin rikoksesta syyntakeettomana. Mielentilatutkimuksessa hänen todettiin eläneen lapsesta asti posttraumaattisessa tilassa, joka kumpusi isän kuolemasta. Vartti sanoo, että he vetivät johtopäätöksen, että hän olisi jäänyt tapahtumasarjaan kiinni. Vartti huomauttaa, etteivät kaikki romanit hänen näkemyksiään jaa. Se ei silti estä häntä kertomasta mielipidettään. Heti alkuun mä haluan sanoa se, että ihmiset on antanut mulle tosi paljon palautetta siitä, kun mä tein semmoisen romanien henkirikollisuudesta semmoisen minidokkarin, ja ne valitti siitä, että aina kun puhutaan romaneista, niin ihmiset uhriutuu tai nakkaa tämän rasistikortin, joten mä nytten on ihan erikseen mennyt nettiin, mä oon kattonut sieltä tosi paljon semmoisia vakavia kysymyksiä, missä puhutaan romaneista, joten tää tulee olemaan vähän vakavempi haastattelu. Mitä mieltä sä oot siitä? Mun mielestä tämä haastattelu on ehkä paras haastattelu, mitä nyt tullaan tekemään, että mennään pintaa syvemmälle. Ja mä en jaksa enää niitä pinnallisia kysymyksiä liikaa. Mä voin laittaa kirjeraportin teille sitten vaikka niistä. Okei. Hei, aloitetaan heti tämmöisellä kysymyksellä. Että onko sun oikea nimi Kyösti vai ootko sä saanut nimen Vartti siitä, että sä olet Vartti Hullu? Mä oon lapsesta asti, mä en usko, että mä oon ollut lapsena vielä 3 kuukauden ikäisenä mitenkään Vartti Hullu. Mulla on ollut aina nimi Vartti. Mun nimi ei ole koskaan ollut Kyösti Isberg. Sä tiedät, kenen nimi on Kyösti Isberg? Tiedän. Okay. Onko ihmiset oikeasti siitä luullut, että sun nimi on? Ei. Se on tullut sen jälkeen, kun on suomalaiset on keksinyt tämmöisen jutun sana Vartti Hullu. Sehän on vanha Sangredin teksti, se on ihan vanha lausunto. Ei suomalaiset ole keksinyt sana Vartti, se tarkoittaa oikeasti 15 minuuttia heille. Ei se ole. Mä en mene tähän yksityiskohtaan, mitä se tarkoittaa, mutta ei, mulla on ollut aina nimi. Sitten vaan jossain vaiheessa se laitettiin viralliseksi. Eikä kun mä oon kutsuttu, ennenhän kutsuttiin ihmisiä jollain lempinimellä. Se on ollut mun lempinimi aina. Mutta ei mun Kyösti Isberg ollut koskaan. Että kyllä se Immo on nyt ihan väärässä tässä jutussa. Muussakin asioissa oli kyllä väärässä, mutta ei se mitään. No Immusta kun nyt puhutaan, niin Immo on nyt 2 videossa puhunut siitä, että hänen näkemyksensä on se, että sä oot jollain tasolla romaneiden rikollispiireissä tämmöinen johtohahmo. Mikä on sun oma näkemys siitä? Mä oon ihan samaa mieltä hänen kanssa. Miksi mun pitäisi valehdella? En mä mitenkään uhriutunut ikinä. Mä en ole koskaan sanonut, että auttakaa minua, olen mustalainen. Höpö. Mun mielestä tämä uhritumista homma pitää nyt loppua. Kaikki on Suomen lain alan mukaan. Jos mä teen rikoksen, mut tuomitaan myös aivan samalla kuin suomalainen tai japanilainen tai maahanmuuttaja. Okei. Mä en ole koskaan muuten esimerkiksi vienyt yhtään juttua hovioikeuteen. Minkä takia? Tiedätkö miksi? Kerro. Jos mä oon suju mun rikokseni kanssa ja mä tiedän mitä mä teen, ei mun tarvi mennä koko ajan valittamaan. Mä en esimerkiksi usko hirveästi sellaisia, että sä valitat koko ajan, niin että se tuomio muuttuisi. Kyllähän sä tiedät itsekin, että mä oon mustalainen, siinä oikeus olisi kyllä. Mutta en mä mene sinne uhriutumaan. En mä mene polvilla, niin sanot, antakaa anteeksi, että olen tehnyt rikoksia. Mä oon tehnyt valintani. Ei mua kukaan pakottanut tekemään rikoksia. Jos joku tulee mulle sanoa, että mä oon joutunut tekemään rikoksia sen takia, että mulla ei ollut rahaa. No ensinnäkään, mä en ole sen takia tehnyt rikoksia, vaan mä oon tehnyt sen takia rahaa. Mulla ei ollut oikeasti rahaa ja mä haluan tehdä rahaa. Mutta eihän rahan tekeminen tarkoita sitä, että se riittyy mun kulttuuriin tai mustalaisuuteen tai suomalaisuuteen. Se riippuu siihen, kuka mä oon. Ymmärrätkö tämän? Hyvä, jos sä ymmärrät, että muutkin ymmärtää. Miten sä oot saanut tämmöisen aseman, jos puhutaan rikollisista piireistä, niin romanimiehenä, miten sä oot saanut semmoisen aseman kuin mitä sulla on ollut ja tällä hetkelläkin on? No mä en ihan pysty ehkä ihan vastaamaan tuohon kaikkeen. Mun mielestä pitäisi kysyä niiltä ihmisiltä, jotka on nähnyt sen aseman noin. Kyllä. No mietitään nyt vaikka Kenneth Erikssonia, joka itse
myös mainitsi. Kenneth Eriksson on kuulustellut, me tunnetaan pitkältä linjalta. Kenneth Eriksson on ollut Helsingin asemalla poliisina nuorena, kun mekin on liikkunut. Me varmaan tunnetaan 80-luvun alkupuolelta jo. Mä sanoisin näin. Jos sä haluat olla rikollismaailmassa jotakin, niin kyllähän se niin kuin totuus on, että sieltä tulee ilmi, kuka sä oot. Se ei ole mikään kristillinen maailma. Johtajaksi ei tulla, vaan johtajaksi synnytään. Se on niin kuin se, että keltä sä menet kysyä. Silloin sun asetelma on muuttunut. Jos joku tulee sulta kysyä, että neuvoa, niin sä oot jo silloin siinä vastuussa, mitä sanot sille neuvoksi. Jos työmaa on, ootko ollut työmaalla? Mä oon varannut niitä aina. Harvemmin me oot työmaalla. Joo, no okei. Mutta sielläkin on pomo. Ja siltähän kysytään. Se on kokemusasia. Jos sä menet kysyä joltain ihan nuorelta kaverilta, että miten tämä pankki ryöstetään tai raha-auto tai miten nämä rikokset tehdään, niin se varmaan kertoo sulle, että mun isä sanoi näin. Mutta tiedätkö, oikeasti sehän ei sitä sano siitä, vaan isä sanoi sen. Eikö se ole näin? Kyllä. Mun mielestä rikollismaailmassa sun täytyy ansata paikkasi ihan samalla kuin muussakin maailmassa. Onhan johtavia virmoja olemassa, missä kaverit kasvaa siihen tietoisuuteen. Mutta ennen kaikkea, mikä susta tekee johtajan mun mielestä? Oikeudenmukaisuus. Siinä on yksi asia. Ja sitten se on tietenkin sun persoona. Että onko sun persoona, oletko valmis ottaa semmoisia askeleita? Nyt mä vastaan tuohon kysymykseen helpommin. Mä oon ottanut ne askeleet joskus, mitä on sanottu ylöspäin ja katsonut kuunnit ja sanonut, se on uskaltanut tehdä nämä asiat. En mä lähde juttelemaan semmoisen kaverin kanssa, joka on hakannut itsensä täyteen tatskoja ja sanoo, mä oon helvetin paha jätkä. Mun mielestä ne ei ole todellakaan. Mä oon nähnyt tuolla ihmisiä, jotka pystyy elättämään oman perheensä ja tekee asioita sen puolesta. Niin, että ne on kovia ihmisiä. Monet romanit kirjoitti niihin kommentteihin, kun me tehtiin tämmöisiä TikTok-videoita, missä mainittiin sun kirjaa. Niin monet kirjoitti aina niihin, että minun johtajani on Jeesus Kristus. Ai on vai? Monet kirjoitti. Joo. Tiedätkö mitä? Ensinnäkään, jos he puhuvat johtajista, niin eikö juutalaisillakin omat johtajakansoissa ollut? Kaikissa kansoissa on ollut johtajat. Eihän Jumala taistele meidän kanssa johtavuusasemasta. Eihän kukaan ihminen voi mennä Jumalan sanoa, että mä oon sun ylijohtaja. Hän on yliarkkitehti. Mutta jokaisessa valtiossa, jokaisessa kansanryhmissä on omat johtajansa ollut. Myös rikollismaailmassa omat johtajansa. Ei täällä mikään Kristus kävelee jakelemassa leipää ja viiniä ihmisille. Tämä on höpö. Niin, miten mä sanoisin näin? Tuo on asennevammautunut ihminen, joka tuolla puhuu. Ei Jeesus tappele johtavuudestaan. Hän on ristillä kuollut kaikkien ihmisten syntien, eri kirkkokuntia, on katolisia, on ortodoksia. Minkä takia tämmöistä niin pitäisi miettiä meidän? Mä katson tuollaisen mitättömäksi lausunnoksi. Mun mielestä se ei ole mitään järkeä. Mitä silloin tekemistä tämän maailman kanssa? Ei yhtään mitään. Minkä syyn takia romanimiehet ovat tappaneet romaninaisia tänä vuonna niin paljon? No, ehkä mä en pysty ihan antaa semmoista niin psykologista vastausta, kun mä en ole koulutettu niin pitkälle, mutta kyllä mä näkisin näin, että tämä on murtuma meidän kulttuurin sisällä. Tämä kulttuuri on alkanut murtumaan. Ja se, että kun puhutaan vanhemmat ihmisiä kuunnella, mä oon kuullut sitä koko ajan, että meillä on johtajana vanhemmat suvussa ja varmaan oot kuullut tämän lausunnon. Kuuntele, se on valetta. Ei ne ole johtanut pitkään aikaa yhtään mitään. Kyllä se on mun tyyliset kaverit, jotka on näitä sukuja nyt johtanut. Ja se, että mekin ollaan tehty virhe. Kuuntele, meilläkin on ollut vastuu tässä. Nämä on nuoria ihmisiä. Miten niillä on täynyt? Tuolla on tuhansia nuoria risteilemään yksinään tuonne maailmaan. Nämä ihmiset sortuu näihin rikoksiin. Ei niillä ole ollut esikuvia enää. Ja se, että jokaisessa kulttuurissa on omat lait ja säännöt, eikö se ole? Kyllä. Sä tiedät arabikulttuurin, sä tiedät somalikulttuurin, sä tiedät suomalaisen kulttuurin. Niin mä oon sitä mieltä, että nythän tämä alkaa näkyä. Ennenhän suomalaiset tappoi vaimonsa ja lapsensa. Nehän oli Suomen vankiloissa ja Luusi elinkautisia silmansa päässä ja oli puuverstaassa töissä. Ja ne saa lomia ja kaikkea muuta. Mun mielestä tässä on suomalaistumisesta kysymys. Ei mustalaisperheen lapset ennen tappanut omia äitiänsä tai vanhempiansa. Mä näen, että suurin syy aina sanotaan huumeet. Okei, mehän voidaan laittaa kaikki huumeiden syyksi. Eikö voida? Voidaan. Mä en laita. Kyllä se lähtee siitä, että ihmisellä täytyy olla itsellä oma vastuu, mitä tekee. Kyllä. Mä en usko siihen, että mäkin olen vetänyt joskus viinaa ja juhlinut tuolla. Ei mä aamulla herran, että mä menen tappaa mun vaimon tai lapset. Niin. Nämä on ihan utopisia selityksiä, mitä mä oon kuullut. Mä oon sitä mieltä, että nämä on surullisia asioita. Mä lähden näitä ihmisiä tuomitsemaan, joka näin on tehnyt. Se ei ole mun työni. Selitteleekö sun mielestä romaniyhteisö liikaa? Selittää. Koko ajan ne selittää. Ja tämä selittäminen alkaa kuulostaa paksulta.
Tiedätkö, että syyllinen selittää koko ajan? Että esimerkiksi tiedätkö, että jokainen ihminen tekee virheen jossain, se ottaa vastuun. Se ei tarkoita sitä, että se selittää sitä, vaan se ottaa vastuun teostaan. Mä oon ollut oikeussalissa. Multa on kysytty, onko joku muu tehnyt tämän rikoksen? Mä tiesin, että mä olisin voinut livahtaa jopa isosta tuomiosta. Mä sanoin, ei, minä otan vastuun, mutta minä en tunnusta mitään. Koska mä olin rikollinen, mä en tunnusta mitään. Sä tiedät tämän lauseen. Mutta ei se tarkoita sitä, että mun täytyy selittää koko ajan sitä, miksi mä oon sen tehnyt. Mun mielestä se selittäminen käy mua, ja sitten tämmöinen romaniyhteisö, että tulee romaniyhteisön edustajat joka paikasta. Ja niillä on hirveästi mielipiteitä, että miksi esimerkiksi joku nuori kaveri on tappanut vaimonsa. Mä sanoisin näin, kukaan meistä ei tiedä, mitä tämä vaimo on käynyt lävite, mitä tämä mies on käynyt lävite. Se on oikeusjärjestelmä Suomessa, mikä tuomitsee. Ainut, mistä pitäisi ottaa vastuun näiden romani-ihmisten tai mustalaisten, siitä kaverista tai naisesta tai miehestä, joka on siellä vankilassa, palautuuko hän takaisin? Mitä hän tekee? Se on vastuun kantamista. Ei pelkästään, että tämä kaveri on siellä. Se kaveri voi olla todella rikki tänä päivänä, joka sen tekee. Mä en usko, että sellainen ihminen voi olla onnellinen. Se on vale. Hän menee nukkumaan joka päivä. Hän herää samaan ajatukseen. Mitä se ihminen kelaa? Jokainen ihminen joutuu jossain vaiheessa vastuuseen teostaan. Niin kauan kuin se ihminen ei ota vastuuta siitä teosta ja muutkin sen ympärillä, niin he ovat edelleen sidottuna. Onko romaneilla verikostoa? On. Ollut aina. Miksi romanit kiistävät sen olemassaolon? Siinä voi olla yksi sellainen vaikea syy, että tähän mä nyt sanon, että nyt en mä halua uhriutua, mutta mustalaiset niin kuin hyljättiin. Niille kehittyy oma oikeustaju. Ja se taju ei välttämättä ollut aina sama kuin lain mukaan. Totta kai. Ja nythän me ollaan siinä pisteessä, että kun me puhutaan verikostosta, että sitä mustalaiset sanoo, että ei sellaista väistämisvelvollisuus. Se opittiin valehtelemaan se väistämisvelvollisuusjuttu. Todellisuudessa ei ollut mitään tällaista, vaan oli velvollisuus, jos vastakkain tullaan, niin sitten jompikumpi taistellaan. No, kyllä ne väisteli toisiaan, kun ne monesti aika pelkää, mutta sitähän ei saa sanoa. Jokaisessa kulttuurissa, mitä katsotaan arabimaista, juutalaiskulttuurissa, niin sielläkin on ollut verikosto. Mutta mun mielestä nyt puhutaan niin vanhanaikaisesta termeistä. 7000 vuotta mennään taaksepäin. Se on ollut. Ei sitä voida sanoa, että sitä ei ole ollut. Ei se ole ainoastaan ollut mustalaisten kulttuurista verikosto. Se on laaja mittakaava, mitä me ollaan nähty siitä. Kyllähän sä tiedät itsekin, että ajatellaan, mennään niin kuin, katsotaan arabimaisten nyt ja juutalaisten sotaa. Mihin se perustuu? Edelleen kostamiseen. Kyllä. Jos katsot sitä, mitä Lähi-idässä tapahtuu, mitä tapahtuu nyt Gaasassa, mitä tapahtuu juutalaisten keskuudessa, minkä takia me eletään tässä. Se on perinne, josta on tullut. Ennenhän oli niinku selkeä kuva siitä, että ihmiset ajatteli näin, että jos sä hyökkäät toiseen maahan, se joudut vastuuseen siitä. Taas me puhutaan vastuusta. Ajattele USA-valtio. Joku murhaa jonkun siellä. Ja he tuomitsevat ihmisen oikeudessa, että se on väärin ja se on rikos. Mutta heillä on oikeus murhata tämä ihminen. Eikö se ole mielenkiintoista? Murhaaja murhaa murhaajan. Kuka siinä on sitten murhaaja? Se, joka piikittää vai se, joka ampuu? Tässä on niin kuin kostomentaliteetti edelleen. Valtio ajattelee, että heillä on oikeus tappaa ihminen. Okei? Totta kai he voivat tehdä mitään vaan, kun he ovat yksinvaltiot täällä. Eihän täällä demokratia ole. Jos me ajatellaan rehellisesti, eihän kelläkään ole oikeutta ketään tappaa. Ei tietenkään. Noniin. Mutta mikä on sun mielipiteesi tällä hetkellä verikostosta? Sun oma henkilökohtainen mielipide. Se on vähän kyseenalainen asia. Se on jokaisen ihmisen yksityispäätös. Se ei liity mitenkään sivistyneisyyteen. Meidän pitää jokaisen miettiä sitä, että jos joku tulisi ja tekisi sulle todella niin kuin perheeseen niin kuin kohdistaa valtavan iskun, niin kyllä se on varmaan sellainen asia, että ei sitten niin helposti voi selvittää itselleen, että okei, tämä on unohdettu asia. Niin siitä ei helposti pääse yli. Ei. Joku kirjoitti mulle, että nyt kun tämä verikosto-kirja julkaistaan, eli sun esikoiskirja, että se vaan lisää tämmöistä verta. Tämmöistä sanamuotoa hän käyttää, että tulee lisää verta, vaan sen takia, koska tämä kirja julkaistaan. Mitä ajatuksia se herättää? Mun mielestä mä en usko tuohon. Ihmiset tekee edelleen rikoksia, vaikka laki on olemassa. Mutta uskot sä, että mitään vaaraa kohdistuu sinuun tai läheisiin, minuun tai kustantamaan? Koska... En mä usko. Joo. Mun mielestä mä ajattelen sen näin, että tollainen, joka kirjoittaa noin, niin hän vähän toivos noin. Mä oon joskus sanonut, että
ihmisissä on niinku semmoista outoja piirteitä, että jotkut sanotaan, että pelkäämme, että rikokset jatkuvat. Jos asioista ei pystytä enää keskustelemaan eikä mennä eteenpäin, niin kyllähän ne sitten jatkuu. Mä luulen, että Verikoste on ainutlaatuinen kirja koko Euroopassa. Kyllä. Se tulee sisältä, ei ulkonta. Suomen romaniyhteisö on ollut hyvin suljettu vuosisatoja mun mielestä. Mietitään sitä silleen, että mustalaiset eivät halua, että heistä tiedetään tuollaisia asioita. Niin he haluavat tuoda pintapuolisia aina sen saman jutun. Kunnioitamme vanhempia ja kaikkea muuta. Höpö. Ja he eivät, jos olisivat kunnioittaneet näitä edellisiä rikoksia, mistä kysyisi, niin ei näitä olisi tapahtunut. Kyllä. Se on hajonnut. Me ollaan niin siinä tilanteessa, että ei ole enää semmoista, ei vanha kulttuuri hallitse. He voivat pönkittää sitä vaatetuksella ihan millä vaan, mutta tosiasiassa tässä istuu kaveri, joka on kasvanut sen kulttuurin sisälle ja elänyt sen verisen historian. Jos tosta kirjasta tullaan sanomaan, että se ei ole valetta, niin mä vaan sanon, kuka tahansa, mä voin mennä kenen eteen ja sanoa, kaikki mitä puhun on totta. Muistatko sanoin kirjoittajille, te voitte tarkistaa kaiken. Kyllä. Mä voisin sanoa näin, tuhannet mustalaisnuoret rakastavat minua. Ja se satuttaa näitä. He eivät enää juokse heidän mukaan. He haluavat nähdä ihmisiä, joka on elänyt sen todeksi. Totta kai tämä kirja tulee aiheuttamaan mielipideen jakautuma, kahtia jakautuma. Mikä juttu on romanimiehillä? Että moni romanimies on kirjoittanut mulle esim. Sitä, että heidän mielestä ei ole romanikulttuurin mukaista, että puhuu näistä asioista. Miksi pitää aina salailla kaikkea? Se on niin kuin tämmöinen tapu. Siinä on vähän semmoinen niin kuin juttu, että kato, että näin on mukaan opittu. Ne luulee, että tämmöisiä vanhoja oppeja voidaan käyttää. Oletko kuullut, kun joku sanoi, että ennen mustalaiset oli erilaisia? Mulle kerran yksi nuori kaveri selitti, että ennen mustalaiset ei tehnyt henkirikoksia. Silloin ne vasta tekikin. Kaikki se, mitä on nyt tapahtunut, ne on perinnettä sieltä kaukaisesta ajalta. Ja se, ettei saa puhua, se on heidän juttu, he pelkäävät. Tiedätkö, että semmoinen ihminen, joka pelkää koko ajan, niin sillä on hyvä selitys. Mulla oli kerran eräs sukulaismies, me istuimme ruokapöydässä, nyt mä ilmoitin hänelle, että mä aion vetää tämän homman nyt loppuun. Niin hän sanoi, eihän mä nyt rupea mustalaisia vastaan. Seuraavaksi hän ilmoitti, että hän ei voi tapella suomalaisten kanssa. Hän oli aina hyvä selitys. Tiedätkö, mitä mä ajattelin hänestä? Hän oli pelkuri. Sekin, että jos sä oot, et uskalla puhua niistä asioita, mitkä on hajottanut, niin se on pelkuruutta. Kyllä. Ei se ole mitään muuta kuin pelkuruutta. Kyllähän pelkuri osaa selittää. Mä luin yksi päivä, kun suomalainen oli Facebookiin kirjoittanut jotenkin. Viisas antaa anteeksi, kun hän täällä loukattuu. Heikko ihminen kostaa. Mä kirjoitin pelkuri. Hän ei vastannut enää mitään. Tiedätkö, pelkurit osaavat selittää aina. Pelkurit on erittäin lahjakkaita. Meillä on maa täynnä pelkureita. Sen takia meillä tapetaan täällä naisia, lapsia meidän kulttuurissa, kun kukaan ei ole uskaltanut heitä auttaa eikä keskustella enää heidän kanssa. Ettei tule kato suvussa joku ja suutuu. Niin. Vähän sama kuin ajatellaan näin, että jos sä pukeudut eri lailla siellä, niin kuule kyllä siinä jotain outoa. Ja silti itse haluaisi pukeutua niin. Mennäänkö ulos? Ei mennä, sisällä on paljon lämpimämpää. Mennään vaan. Vartin kirja on saanut hyvän vastaanoton jopa romaniyhteisössä, mutta alkuun tuntui, että monet yrittivät heittää kapuloita rattaisiin. Ensimmäinen kirjailija perui osallistumasta kirjaan, sillä pelkäsi. Tämän jälkeen Rami Mäkinen tuli kuvioon. Kustantajamme on myös saanut uhkauspuhelun kirjastamme. Soittaja oli sanonut seuraavasti. Jos kirja julkaistaan, sen takia tulee lisää verta. Joissain kommenteissa ihmeteltiin, miten kaupallinen kanava MTV3 mainosti Vartin taparikollisen kirjaa. Joku kirjoitti seuraavasti. Ketä oikeasti kiinnostaa mustalaisten sukuriidat ja kuka on mistäkin kotoisin? Storytellin ja BookBeat Top 10 listaa katsoessani totean, että näyttävästi todella monta ihmistä kiinnostaa. Verikostokirja on toista viikkoa putkeen Suomen suosituimpien kirjojen joukossa. Sä oot tehnyt Verikosto, voit sä kertoa siitä? Se on tehty mikä tehty. Mä oon ajatellut vähän sen näin, että siitä on niin paljon näkemyksiä, että mun mielestä olisi ihan hyvä, että ne, jotka oikeasti haluaa tietää, niin lukee sen kirjan. Mä muistan silloin, kun me tehtiin sitä kirjaa, niin sulla oli tosi raskasta sen jälkeen, kun me käytiin läpi, että mitä kaikki oli tapahtunut, niin sä et saanut nukuttua. Joo. Että se oli tosi raskas prosessi.
Joo, mä huomasin sen itsekin, että mä en nukkunut oikein viikkoa. Eihän tietenkään, kyllähän se jättää semmoisen oman maun. Ja sitten, kun on ollut monta kymmentä vuotta, niin pystynyt elämään sen asian kanssa. Ja sitten taas se oli monta kymmentä vuotta sitä ennen, ettei pystynyt elämään sen kanssa. Mutta kyllä mä niin näkisin näin, että väläys siitä yhden hetken manna, että kyllähän mulla oli askelkövyt kuin suden korento, kun mä siihen hetkeen läksin. En mä niin sitä katunut, enkä miettinyt. Mutta nyt kun on vuosia mennyt, niin on joitakin ajatuksia muuttunut. Mutta en mä kyllä ole sitä matkaa siltikään tekemättä jättänyt. Sun isällä oliko 7 sisarusta? Joo. Ja montako heistä kuoli henkirikokseen? Mä en osaa ihan tarkkaan sanoa, mutta 3-4. Siinä on paljon ollut semmoista tietoa, mitä mä oon nyt joutunut kaivamaan ja näin. Niin mä oon joutunut jopa jättää kertomatta jotain. Sanotaanko, mä en voi kaikkea tässä sanoa, mutta jos ne, jotka lukee sen kirjan, niin alkaa kyllä ymmärtää, että siinä on rivien väleissä semmoista tietoa, että mä en viitti tässä sitä kaikkea sanoa, että mä ollaan tässä Penssasman pihassa. Totta kai. Niin miten nämä kaikki henkirikokset, sä oot ollut kumminkin lapsi vielä, tai teini, nuori ihminen, niin miten ne on vaikuttanut suhun? Kyllä ne on vaikuttanut. Mä olin aika, jos mä ihan rehellisesti sanon, niin mä oon vähän joutunut miettimään silleen, että mä kasvoin jollain tavalla aika väkivaltaiseksi omassa ajattelumaailmassani. Mulle tuli luonnolliseksi ajatella väkivaltaisesti. Ja eikä mä väitä, että mä vieläkin ajattelisin jostakin asioista sanotaanko lain vastaisesti. Mutta ehkä mä oon löytänyt jonkunlaisen pienen palasin siihen, jos näin sanoa. Mutta mulla oli jotenkin hirveän vaikea ymmärtää se, että mun isä esimerkiksi ei koostanut sen veljen murhaa. Mehän joskus kävimme kovia keskusteluja siitä, että ehkä se oli jotenkin niin, että mä kärsin meidän suvun puolesta ihan hirveästi. Että se oli jotenkin mulle varmaan jäänyt sieltä. Mä en tiedä, osaanko mä tähän vastata niin tyhjentävästi. Että jos joku sanoo sitä, että olet kärsinyt jonkunlaista psykopaattisuudesta tai mielisairaudesta, mä sanon, että sitä mä en tiedä, mutta pelkuri mä en ole ollut. Kyllä. Ja pelkureita mä vihaan. Mä vihaan kaikkia pelkureita. Mä katoin netistä tämmöisen, että miten me voidaan odottaa romaneiden kunnioittavan niin kuin ylipäätänsäkin niin kuin vieraita ihmisiä, kun he eivät edes vainajia kunnioita. Milloin tämmöinen trendi on tullut, että ihmiset haukkuu vainajia, kuseskelee vainajien haudoille tai spreijaa niitä? Oliko tämä ennenkin tämmöistä? Tuo on ollut mulle semmoinen, että kyllä mä vähän silleen ajatellut, että kuolleet pitää jättää rauhaa. Mä en allekirjoita tuollaista. Mä sanoisin, kuka tuollaista tekee, niin se on mielisairautta ja demonista. Mulla ei ole mitään puolustavaa tuohon asiaan. Eikä mä halua tuollaista ikinä suojella tuollaista ihmistä millään tavalla. Eli jos sun mielestä jotkut romanit on tehnyt näin, niin onko se tuomittavaa? Mun työni ei tuomita heitä. Se on Jumalan teko. Kyllä. Mä en lähde tuohon muuta sanomaan. Mä vastaan teoistani. Mä uskon, että suuri osa romaneista kumminkin vieroksuu tuollaista. Toi on jotain sellaista. Mutta että esimerkiksi, että puhutaan mitä vaan ja kuolleita haukutaan, niin kyllä se, ja vedetään haudoista niitä, tiedät, kyllähän se kertoo. Siihen aikaan, kun miehet oli vielä mustalaisissa, oli kovia pahoja miehiä, niin vaikka ne tappeli keskenään, niin mietti kuolleet rauhaa eikä vedellä. Sitä pidettiin vähän semmoisena ihan moraalittomana rikoksena. Ja mä pidän sitä edelleen. Ei kenenkään vanhempia pidä mennä haukkumaan. Joo, mä näen joka viikonloppu videoita ja mä oon poistanut ihmisiä mun Facebook-kavereista, kun mä näen, että joka viikonloppu näkee jonkun romanimiehen. Mä oon nähnyt romaninaisiakin, jotka haukkuu. Ja sitten se keskustelu menee myös siihen, että haukun 3. sukupolveen tai soitan suuta 3. sukupolveen. Joo. Ja sitten samaan aikaan sanotaan, että romanit kunnioittaa vanhempia. Ei ne kunnioita. Mä oon kuunnellut tätä, kun mun kirja alettiin tekemään. Muistatko, kun koko ajan, että meillä kuunnellaan vanhempia ja muuta, että ei ole mustalaisjohtajia. Ei heillä olekaan johtajia. Tuossa he näkevät. He johtavat itseensä. He kehuskelevat sillä, että he ovat tyhmiä. Ei kukaan viisas ihminen kehuskele tyhmyydenä. Tiedätkö, tyhmät eivät voi tulla viisaat voi tulla tyhmiksi. Ja tuo on ääretöntä tyhmyyttä, mitä ne tekee. Mä uskon, että joka tuollaiseen lähtee erään päivän jossain muodossa se tulee kostautua sille ihmiselle. Ei ole meidän johtaja, Jeesus on johtaja. Ei heitä johda Jeesuskaan. Ei Jeesus käske tuollaista kenenkään tekemään. Ja nämä ihmiset eivät kenenkään johdettavissa. Ja siinä on tulos. Siinä on tulos. Meillä on ollut maassa presidentit, jotka johtaa kansaa. Meillä on muissa arabimaissa ollut kansojen johtajia. Mä menen takaisin tuonne alkulähteelle.
Mustalaisethan kehuskelee sillä, että he kuuntelevat vanhempia ihmisiä. Ei muuten kuuntele. He ovat narkomaaneita, tuolla on ihmisiä hyljettynä vankiloissa, täällä on monia ihmisiä kärsitty. Sitten suvusta voidaan ihmisiä jättää ja hyljetä pois, että vaan ei pidetä. Kyllä mun mielestä tämä jätetty kansa on myös petetty kansa. Jätetty ja petetty. Ja kansa, jolla ei ole koskaan ollut omaa maantansa, niin siinä sen näköön kehuskelee, että heillä ei ole johtajaa. Niin ei olekaan. Tiedätkö miksi? Jos heillä olisi ollut oma maa, niin he eivät hyväksynyt ketään. Nyt me nähdään, he eivät halua muuttua. Sitten on ne mustalaiset, jotka haluaa muuttua ja mennä eteenpäin. Ja kiitos Jumalalle, niitä on. Monet myös sanoo aina tämmöisen lauseen, että 99% pilaa sen 1% maineen. Oletko sitä mieltä, että suurempi osa romaneista elää jonkinnäköistä semmoista ehkä rikosmyönteistä elämää verrattuna niihin ihmisiin, jotka sitten elää tavallista elämää? Vaikea kysymys, mä en ole koskaan miettinyt noin syvältä, mutta näin nopeasti ajateltuna, niin onhan siinä joku tämmöinen vivahde. Jokainen vastaa yksityisesti omista asioista. Mä en usko tuommoisiin prosenttijuttuihin. Ne on höppö. Mä oon kyllä 1% mustalainen, sä tiedät mitä se tarkoittaa. Kyllä. Ja mä olen ylpeä siitä. Kyllä. Mä en vasikoi ketään, enkä tule koskaan vasikoimaan, mutta he ovat kyllä kovia vasikoimaan. Miksi romanit on sun mielestä kovia vasikoimaan? Ne oli aina tottunut siihen, että pitää livahtaa ja päästä ulos. Nyt mä en sano sitä, että ei ota vastuuta omista teosta, mutta vasikointi sitä, että meidät kertoo muiden ihmisten asioita. Se on vasikointia. Vankilassa, mitä mä oon ollut, niin siellä on tunnetuimmat tämmöiset, että kaikki tietää jopa, että ne on tämmöisiä KRP-agentteja, vasikoita, niin ne on monesti romaneita. Ja mä oon huomannut, että romaniyhteisössä monet eivät kato sitä pahalla. Mä oon ollut oikeussalissa, kun mua vastaan ei kukaan muu puhunut kuin mustalainen. Eikä sen olisi tarvinnut puhua sanakaan musta. Sitä ei tultu tuomitsemassa, sitä ei tultu vangin. Hän oli hyvin vasikka. Tämä on sellainen asia, joka kertoo siitä, miten epäluotettavaksi on kasvaneet. Ja se, että kun he kehuvat heille omia johtajia, jos heidän johtajat olisikin olleet heillä johtajana, niin he olisivat erilaisia. Raamatuskin sanotaan, että kukin teki mitä halusi. Mutta he ovat muuten uskovia, he kertovat mitä Raamatus lukee, mutta he eivät voi lue sitä. Tiedätkö, että vanha testamentti on Raamatussa Uuden testamentin todistus. Jeesus tuli toteuttamaan se, mitä vanhan testamentti puhuu. Kuulostaa siltä osittain, että sä yrität sanoa, että romanit on ulkokullattuja. On, ne on ollut aina ja tulee olemaan. Että ne puhuu Jeesuksesta, Kristuksesta. Joo, kyllä ne saattaa puhua mitä vaan, mutta silti ne voi kaksi hyökätä sun kimppuun. Raamatussa sanotaan, että totuus tekee vapaaksi. Mun mielestä se ei ole totuutta, että joku ihminen yksinkertaisesti menee puhuu muiden asioita. Mietin, 600 vuotta me ollaan täällä. Näetkö täällä tuomareina mustalaisia? Näetkö tuomareina, poliiseina mustalaisia? Näetkö koko ajan niitä? Toivoisit sä, että olisi myös tuomareina ja poliiseina? Totta kai se kertoo siitä, että ne on kehittynyt ja mennyt eteenpäin. Mä en katso sitä vaatetusta niin kauan ongelmisessa, kun siitä ei tehdä ongelma. Yleensä nämä, jotka eivät halua mennä eteenpäin, niin niillä on kova hinku muuttaa muut samanlaisessa kuin he. No ensinnäkään, mitä heillä on tarjota? Tiedätkö, mä oon sanonut näin, että älä vie pois ihmiseltä mitään, jos ei sulla mitään antaa tilalle. Mitä se antaa tilalle? Jos joku ihminen pukeutuu suomalaisittain, ei se hänestä tee millään tavalla huonompaa. Se voi tehdä hänestä jopa viksumman siinä tilanteessa. Jos mä ajattelen mun nuoruuttani, jos mä olisin ollut niin sairaan kiintynyt tuommoiseen mustalaispukeutumaan, niin luulen, että mä olisin rikosmaailmassa päässyt niin pitkälle. Jos mä olisin ollut semmoinen, joka puhuu ja pälpättää poliisilla, että olisin mä päässyt, mun on pitänyt olla 10 kertaa parempi. Nuorisoporukka tunnisti minut ja jäivät päristelemään vierellemme. Tämän syyn takia vaihdamme lokaatiota. Nyt puhutaan näistä vähän tämmöisistä kysymyksistä, jotka voi olla arkaluontoisia. Monet varmasti kantasuomalaiset kuuntelijat haluaa kuulla romanilta heidän mielipiteen näihin kysymyksiin. Elikkä, mitä sä ajattelet romaneiden kouluttautumattomuudesta? Jaa. Kyllä mun mielestä eikö nykyään mustalaiset aika pitkälle kouluttaudu? Kyllä mun mielestä nyt on paljon, ei ne ole enää niin kouluttamattomia. Ei vartti verrattuna suomalaisiin, ei todellakaan. Ja mä en ole koskaan sitä miettinyt niin tarkasti. Mä näkisin näin, että se on nyt alkaa olla siinä vaiheessa, että ehkä se alkaa nyt näkymään enemmän, että ne alkaa haluta kouluttautua. Onko sun mielestä romaneilla jotenkin tämmöinen hälläväliä asenne koulutukseen?
No on välillä. Kyllä se näkyy. En mä voi kiistää tuollaista. Kyllä se näkyy. Miksi? Siinä on vaikea vastata miksi, mutta ehkä vastaus löytyy tuolta opetusministeriöstä. Opetusministeriöstä? Joo, kyllä. Entä väistämissäännöt? Loppuuko ne koskaan? Mä en ole koskaan ymmärtänyt niitä asioita. Onko sun pitänyt ikinä väistää ketään? En mä ole jaksanut väistellä. Enkä mä lähde siihen ollenkaan. En mä ole koskaan ketään väistänyt, enkä ketään lähde karkuun, enkä lähde. Mä oon sitä mieltä, että jokainen, joka tekee itse rikoksen, niin se on väistämisvelvollinen. Mitä sitten se väistäminen tarkoittaa? Että en mäkään niin hakeudu välttämättä niiden ihmisten, joille mä oon tehnyt pahaa. Niin. Loppuuko sun mielestä verikostokulttuuri koskaan? Ei lopu. Ei tule loppu. Ei tule. Niin kauan kuin maailma on ollut, niin se on ollut. Ei se lopu. Vaikka maailmassa puhutaan sen tuomitsemisesta, koston tuomitsemisesta, niin koko ajan he olivat valmiita kuolemaan perheensä puolesta. Tätä ihannoidaan. Joku poliisin perhe kuoli, poliisista tuli Batman sen jälkeen. Ne on tämmöisiä utopia-juttuja. Joo, me ollaan nähty. Samat ihmiset, jotka käyvät katsomassa elokuvateattereissa näitä juttuja, samat ihmiset tuomitsevat meidät. Mutta silti he maksavat sinne elokuvateatterin lipun. Entä työn vieroksunta romanikulttuurissa? Koet sä, että romanit vieroksuu työtä? Tosta mulla on vähän erilainen mielipide. Kerro. Ei ne välttämättä niinku vieroksu sitä, mutta ne ei ole tottunut siihen. Ne on vastaan, sanotaan, että Euroopassa mustalaiset on paljon tekee töitä ja näin. Me puhutaan nyt Suomen mustalaisista, kyllä, niin tämä on niinku eri asia. Mun mielestä meidän pitää erottaa. Se on sama kuin mä juttelin kerran jonkun ulkomaalaisen mustalaisen kanssa, niin hän sanoi, että hän pelkää Suomen mustalaisia yli kaiken. Mä sanoin, miksi? Sanoin, heti kun te suututte, tapatte jonkun. Mä sanoin, no ei se nyt ihan noin. Sitten sanoi mulle, eikö? Sitten se sanoi, no oletko ollut koskaan vankilassa? Joo, kyllä mä olin just pääsin murastilta. Eikä. Tämä on vähän semmoinen, anteeksi, vähän black comedy mutta hän näki meidät sellaisena ihmisinä, että ne ei tee mitään. Nyt mä oon seurannut näitä romanian mustalaisia, kun ne kävelee kadulla. Mä kerron, tää on hyvä juttu. Semmoinen nainen seurasi mua kerran, ja koko ajan pyysi rahaa. Ja mä huusin sille, että lopeta tuo, mä rupean se vaan jatko, vaikka mä huusin kuinka, niin se huusi. Se vaan jatko. Mä olin lopussa niin masentunut, mä annoin 20 € ja läksi. Niin mä en voi sanoa, voisiko nyt vähän keventää, että hän teki työtänsä sydämellä. Kyllä. Entä näpistelypetokset, valepoliisina leikkiminen, loppuvatko ne ikinä romanikulttuurissa? No siis netistä jos joku on osannut hyvin olla valepoliisi, niin kyllähän täytyy sanoa, että kyllähän ne on hyvin kehittynyt ainakin. En mä voi muuta sanoa, mutta en mä usko, että loppuu ikinä. Mustalaiset on sekakansa, se on kiertänyt ympäri maailmaa. Ne on oppinut elää sillä omalla tavalla. Mutta mä voin sanoa, että mä uskon näin, että se tulee vähentymään. Ollaan kumminkin eletty rikollista elämää. Meillä on ihan päivänselvää, että me ei joltain mummolta no ei tietenkään. Niin. Miksi romanimiehet, nämä nuoret miehet kokevat, että heillä on oikeus mennä viemään joltain vanhalta suomalaiselta rahat? Miksi sitä ei tuomita? Mä en pysty tohon sulle opaan vastaan eikä kellekään. Mä näen sen niin sairaana juttuna, että mä en pysty siinä sanoa mitään. Koska sä tiedät Opa, että mä oon sydämeltäni täysin rikollinen ihminen. Mä en oo koskaan. Mä oon varastanut yhden kerran elämässä omenan. Kyllä. Ja mä oon kertonut sulle, miten se tapahtui. Varastin omenan puusta ja menin seuraavan päivän maksaa sille mummolle se. Mä en ole ikinä päässyt siihen sisälle, pitää ryöstää joku ihminen. Mä en puhu nyt pelkästään. Mun mielestä, että pysäytät ihmisen kadulla ja ryöstät, se on jotain niin alhainen teko. Mutta mä puhun vielä tästä valepoliisina leikkimisestä, jota jotkut nämä Helsingin romanit tekee. Pystyykö joku semmoista tekemään? No on näitä tapauksia ihan. Sehän täytyy olla aika tyhmä suomalainen, jos siitä tulee mustalainen mustalaisvaatteet päällä. Minä olen poliisi. Ei niillä ole mustalaisvaatteet päällä. Täytyy niin olla joku häikkä, siinä täytyy olla sit paha jo. Niin. Joo. Miten sä näet romaneiden tulevaisuuden? Mä oon miettinyt itse. Kyllä mä näen sen näin, että siinä tulee olemaan, haluaisin sanoa, että toivoisin, että ei ole, mutta kyllä siinä tulee selkeä kahtiajako olemaan. Tulee olemaan niitä mustalaisia, jotka on meidän tyylisiä, jotka mä katson itseni, että me ollaan niin kuin se uusi moderninen mustalaisryhmittymä, mistä mä oon sulle aina sanonut. Sitten on nämä utopiamustalaiset, jotka on niin kuin, mä en viti sanoa mitä paikkakunnilta ne tulee, mutta ei tule. Ne tulee ihan omasta tommosesta niin kuin, ne on niitä just niin, että kuule Jeesus on meidän johtaja, ne on höpö porukkaa. Me ollaan ne, se johtaa, mä uskon, että mustalaisista tulee se kahtia, että ne alkaa tekemään rahaa ja ne tulee menestyä näissä maissa.
Ja pikkuhiljaa me tullaan näkemään niitä johtavissa viroissa. Mä sanoisin, että mä toivoisin koko sydämestä, että tulisi rehellisiä mustalaisnaisia ja miehiä. Ei niin kuin mistään helluntaliikkeestä, ei mistään tuolta, vaan ihan oikeasti maailmasta, jotka niin kuin elänyt ja sanoo, että me halutaan muuttaa se yhteisö. Mä en usko, että se yhteisö muuttuu päivässä. Kyllä mun mielestä on tulossa semmoisia hyviä asioita, mihin mä oon kiinnittänyt huomiota enemmän. Entä sitten, että miten sä uskot, että romaniyhteisö ottaa verikostokirjan? Hyvin. Toiset vihaavat sitä ääriä ja sanoo, että minä en halua, että tästä olisi ikinään puhuttu. Ja toiset sanoo, että tämän me haluamme kuulla oikeasti ihmiseltä, joka on elänyt sen todeksi. Niin hän on kovia selittämään verikostoista, mutta kuinka moni niistä oikeasti on tehnyt sen? Ja kuinka moni haluaa, että niitä tehdään? Mä oon sitä mieltä, että se kirja tulee olemaan läpileikkaus Suomen veristä historiaa. Mä luulen, että sitä kirjaa myydään vielä. Kuule, kun mä oon kuollutkin, niin sitä myydään ja kuunnellaan. Toivotaan. Niin. Mä en toivo, mä uskon. Toivo ei kannata, se on vaan uskon kysymyksiä näin. Miten sä uskot, että suomalaiset ottaa tämän kirjan? No, R-kioskin työntekijät, kun menee kysyä, mitä mieltä hän on meistä kaikista, niin heillä on selkeä näkemys. Mutta sitten tulee olemaan yhteiskunta, joka on niinku oppineita ihmisiä. Ne varmasti tulee ajattelemaan, että hei, näissä kavereissa on ollut jotain, nämä on uskaltanut elää, nämä on käynyt lävite isoja. Se on niinku, sielläkin on kahtia jakautuma. Mutta sitten on nämä ihmiset, jotka niinku ajattelee, että siellä on voi olla, että joku tuomari lukee ja sanoo, nyt mä ymmärrän enemmän näistä ihmisistä. Mun mielestä Suomessa olisi päästävä eroon tästä käsitteestä, että mustalaiset ja suomalaiset. Suomalaiset ja mustalaiset on ollut niin kauan jo yhdessä, että olisi niin jo nyt pakko alkaa puhua Suomen mustalaista ja Suomessa olevat mustalaiset. Kyllä. Jos Suomen kansa haluaa, että mustalaiset muuttuu heidän kanssaan, niin ei se muutu sillä tavalla, että he selittää totta koko ajan, että mä näin kerran, kun mustalainen varasti. Ei se, mä oon nähnyt monen suomalaisen kerjaavan. Niin, kaikki suomalaiset kerjaa, eikä kaikki varasta. Ootko sun mielestä jollain lailla traumatisoitunut tai onko sulla jonkinnäköinen, onko sulla ikinä annettu mitään diagnoosia kaiken sen trauman jälkeen, mitä sä oot kokenut? Joo. No, musta tuntuu väliin, että joka päivä joku haluaa sulle sanomaan sen. Joo. Mä oon vähän sitä mieltä, että mulle se on aivan sama. Ja jos multa kysytään, onko mä traumatisoitunut, niin miksi en olisi? Minkä helvetäkin en olisi? Mitä ihmettä? Mä sanon näin, että me ollaan kaikki ihmisenä sellaisia, kun tarpeeksi kova isku tulee, kyllä se sattuu. Onko kukaan ikinä psykopaatiksi? No on koko lapsuuteen, mä oon sen kuullut. Tämä on vähän semmoinen karkea esimerkki. Joskus joku on kertonut, että heille on joku tehnyt jotain. Mä sanon, anna mennä. Että kyllä jokaisella ihmisellä on se raja, että jos sä ahdistat ihmisiä liikaa, niin kyllä hänestä löytyy vihollinen. Mutta kun mä katson tästä ympärille, niin täällä on paljon psykopaatteja koko Suomi täynnä. Ja niitä tulee lisää. Eikö se ollut hyvä karkuun? Oli aika hyvin menit karkuun. Mutta hei, mä halusin haastatella sua, mä halusin katsoa kysymyksiä, mitä ihan niin kuin suomalaiset halusi kysyä romani-ihmiseltä. Meillä on just tulossa se kirja, niin mä ajattelin just sen takia, että mä kysyn sulta ne, että saadaan vähän ihmiselle materiaalia. Ihmiset onko tää nyt Storytellin odotetuin kirja, BookBeatissäkin on odotetuin kirja. Miltä muuten se tuntuu, että tuo kirja on saanut niin paljon huomiota? Musta se tuntuu siltä, että sanotaanko näin, siinä kirjassa jäi paljon kertomatta niitä asioita, mitä oikeasti nyt kun mä oon miettinyt, mitä olisi voinut kertoa. Mutta mä uskon näin, että se kirja on, tai tää on mun näkemys, se tulee olemaan kovin kirja Skandinaviassa, mitä on tehty meidän kulttuurista. Onko näitä kirjoja edes tehty? Ei. On tämmöisiä suomalaisia raukkoja, tällaisia yliopistotyyppejä kertonut, että mustalaiset ovat kilttejä ja juovat kahvia. Mä oon kuultu niitä juttuja. Ootko kattonut koskaan telkkarissa ohjelmaa, kun ne menee johonkin mustalaisperille? Sitten semmonen vanha mummokaan taas. Meillä on totuttu kuuntelemaan, mitä ne sanoo. Missä ne täällä on? Mitä ne puhuu täällä? Ei yhtään mitään. Kyllä. Mä en jaksa edes kuunnella. Hei, niiden aika on loppu. Kyllä. Nyt on uuden aikakauden aika. Ja siitä mua huvittaa, kun joku poliisiohjelmassa sanotaan näin, mustalaiset oli heidän vanhat johtajat, nämä ovat uusia. Ensinnäkin nämä vanhat johtajat, hän on mitään johtanut täällä, yhtään mitään. Höpötellyt, päivät pitkät. Ne on johtajia, jotka ottaa vastuun siitä, mitä ne tekee. Mä en jaksa kuunnella enää niitä tyyppejä.